Tämä on Irti riippuvuudesta harjoitus. Omien syvempien tarpeiden ja toiveiden havaitseminen on tärkeä osa sitä, että pystyy elämään omasta mielestä hyvää elämää. Myöskin riippuvuudet ovat täällä täyttämässä jotain tarvetta. Kun tiedostamme, mikä tämä tarve oikeasti on, niin se vie ratin riippuvuuden käsistä ja siirtää sen meidän omiin käsiimme. Tarpeet ja tarvitsevuus ovat kuitenkin usein herkkä ja haavoittuvainen kokemus, joten tähän prosessiin tarvitaan pieni ripaus rohkeutta. Asetu mukavaan makuasentoon selällesi tai valitse itsellesi jokin toinen kuuntelun sopiva asento. Voit ottaa peiton tai viltin päällesi, jotta sinulla olisi mahdollisimman turvallinen ja lämmin olla. Rentouta vatsasi ja hengitä syvään, sisään ja ulos. Sulje silmäsi. Huomaa, miltä lämmin peitto tuntuu päälläsi. Miltä käsivartesi ja jalkasi tuntuvat peiton alla. Huomaa, miltä se tuntuu, kun alusta kannattelee sinua. Kuuntele hetki, mitä ääniä kuuluu ympäristöstä. Anna kaikkien äänien tulla ja mennä omaan tahtiinsa. Anna itsellesi lupa rentoutua. Keskity erityisesti rintakehäsi tuntemuksiin ja huomaa, mikä tunne sinulla on nyt. Kun huomaat tunteesi, sano itsellesi lämmöllä ja rakkaudella mielessäsi, että on ymmärrettävää, että minusta tuntuu tältä juuri nyt. Mikä mahtaa olla tämän tunteen viesti? Eli tunteen taustalla oleva tarve. Mitä minä nyt tarvitsen? Mikä tuntuu minusta siltä, että se täyttää tätä tarvetta? Huomaa, että mieleesi voi nousta useitakin vaihtoehtoja oman tarpeesi täyttämiseen. Auttaako tämä, millä yleensä yritän auttaa itseäni, minua saamaan syvempää tarvettani täytetyksi?
vai työntääkö se vain tarvettani piiloon minulta? Rentouta nyt vatsasi ja hengitä syvään sisään ja ulos. Huomaa, miltä tuntuu olla ystävä itselleen ja kuunnella omia tarpeitaan. Anna muutaman hetken verran mielesi olla ihan vapaasti. Tunne, miten peitto lämmittää sinua. Huomaa ympärillä olevat äänet. Voit hitaasti alkaa heiluttamaan sormiasi ja varpaitasi. Huomaa, miltä sinusta tuntuu nyt. On täysin normaalia ja inhimillistä, että on tarpeita ja toiveita. Ne kuuluvat elämään. Eikä niitä ole tarvetta pelätä. Myöskään omia tunteita ei tarvitse pelätä tai yrittää edes hallita. Tunteita kuuluu yrittää ymmärtää. Joskus tunteiden säätely on kyllä tarpeen, mutta tunteen ja sen taustalla olevan tarpeen poispainaminen ei johda haluttuun lopputulokseen. Varsin usein emme tiedosta omia tunteitamme tai niiden taustalla olevia tarpeita. Tunteet ja niiden taustalla olevat tarpeet eivät ole uhka, vaan hyvä elämän työkalu. Sillä ne auttavat meitä valitsemaan elämämme sellaisia asioita, jotka oikeasti kannattelevat ja tuovat rauhaa ja iloa elämään. Kiitos ja heippa!